ensinnäkin onnittelut Janne Koski, mies 4-1 Karhun Basket finaaliin, niin mahtavat fiilikset. Joo, on todella hyvät fiilikset. Kolmannet peräkkäiset Korisliiga-finaalit, missä Kauhajoki on mukana. Aikamoinen niin kuin voima ja tahdon näyte 14 000 ihmisen pienet paikkakunnat. Tässä koripallossa on aika nopeasti tilanteet vaihtelevat. Tämä näytti kyllä siltä, että aika helpostikin hoidatte tämän ottelun. Mutta sitten viimeisen 7-8 minuutin aikana, niin mitä noin valmentajan näkökulmasta, niin mitä siinä, tuliko teille tavallaan käsijarrua päälle vai mikä muutti sen, niin kuin se momentum, että Pyrintö kuitenkin hinautui jo lähes rinnalle? No joo, siis Pyrintöhän pääsi kuumaksi heittäjät, että he veti 12-19 kolmoset toisella puoliajalla ja se oli se iso asia, että meidän siirtymäpuolustus, niin me ei oltu riittävän aggressiivisia poimia pallo, riittävän nopeasti kommunikoitu. Se pääsi just niihin, niin se on parhaimmillaan ensimmäisen 8 sekunnin aikana ottaa noita heittoja. He on fiilisjoukkue, he pääsi tavallaan siihen tilaan, mihin he ei ole kauheasti tämän sarjan aikan päässyt, mitä me ollaan pystytty. Niin tässä kohtaa he pääsi siihen. Ja tänään meidän niin kuin voiton ehdoton avain oli se fantastinen ensimmäinen puoliaika. Me ei edes heitetty erityisen hyvin siinä, mutta tuntui, että se peli oli niin hyvin kontrollissa ja kaikki ne asiat puolustuksellisesti kyllä loksahteli siinä todella hyvin kohdalle. Myös se levypallopeli tänään. No, muutamasta yksilöstä vielä yhden kysymyksen. Tänään erityi DJ Holyfield, tai erinomainen ottelu, että oikeastaan dominoi, jos näin noin sanottu, Skinsia vastaan ensimmäistä kertaa niin kuin selkeästi. Ja sitten niin tietysti Okko Järvi, niin mitä kommentoisit näistä kahdesta? No, jos aloitetaan Okosta, niin kaksi aika vaisua peliä täällä Pyynikillä ja kaksi hyvää peliä. Nyt sitten Okko pelasi niin kuin tähän paikkaan sen parhaan pelinsä. Ja sitten DJ:ltä, niin hänen kanssaan ollaan koko ajan katsottu videoja. Itse asiassa nyt tähän niin ohje häneltä ja viimeiseen peliin oli se, että pelaa vähän enemmän niin kuin pallon jakajana siinä paikan keskellä. Et älä yritä niin paljon niin omia ratkaisuja välttämättä hakea, koska me tiedetään se, että kun siinä on Skins vastassa ja Hopkins tulee sieltä vapariviivalta niskaan torjumaan niin teittoon, niin se ei ole kovin helppo mennä siitä ylös. Et ei lähde pakottaa niitä omia. Hän pelasi mun mielestä tänään niin kuin myös fiksun peli, mutta ennen kaikkea se levypallo. Se, että me saatiin häneltä niitä kovia levypalloja, Skins ei päässyt samalla tavalla tuulimaan, mitä olisi aiemmista peleissä. 4-1 antaa nyt teille pienen levomahdollisuuden tässä, niin miten tämä tullaan käyttämään ennen finaaleja? No joo, nyt vähän levätään ennen kaikkea lepoa, mutta kyllä me tarvitaan sitä valmistautumisaikaa. Tämä on ollut niin erikoinen tämä tilanne, että oikeastaan meillä oli runkosarjan lopussa ottelu, me pelattiin Pyrintöä vastaan, me pelattiin siellä Kouvoi vastaan, Ura vastaan, joiden joukkueet ei ollut enää ihan balanssissa tai ei ollut sellaisia ihan kauhean tasapainoisia joukkueet heillä. Sitten Nokia, joka oli vajaamiehinen, nyt Pyrintö tässä, joka pelaa aivan omanlaista koripalloa verrattuna muihin joukkueisiin. Me on tosi pitkä aika siitä, me ollaan pelattu sen tyylistä joukkueet vastaan, mitä nyt tulee sitten Vilpasta tai Siikaus kumpi tahansa. Et me tarvitaan nyt valmistautumisaikaa ja meidän pitää ihan niinku perusasioita meidän esimerkiksi niin miespuolustus vastaa hyökkäämistä ja miten me lähdetään nyt niin sillä ensimmäiseen finaaliotteluun, niin ihan perusasioita pitää nyt ruveta tekemään töitä ja ennen kaikkea tietysti valmentajat aloittaa nyt ensin valmistautuu ja pelaajat vähän huilla. Tampereen Pyrintö onnittelee ja kiittää Karhun Baskettia ja toivottaa onnea menestystä finaaleihin, yes. Niin tsemppiä sinne. Kiitos.